Moikka! Mä oon Mariani Kulakso Nuorten Väestöliitosta ja Kumita-kampanjasta. Ja tää luento käsittelee sitä, että mitä tehdä, jos kondomi menee rikki. Eli jos se kondomi menee rikki, niin siinä on oikeastaan kaksi asiaa. Eli jos on ollut kyse emätin yhdynnästä, niin silloinhan on olemassa riski ei-toivotusta raskaudesta. Ja missä vaan seksimuodossa on seksitautiriski, joka täytyy selvittää. Eli tosiaan, jos on ollut kyse emätin yhdynnästä, eikä ole olemassa muuta hormonaalista ehkäisyä käytössä, niin silloinhan on olemassa raskauden mahdollisuus ja silloin kannattaa hankkia jälkiehkäisy. Jälkiehkäisytabletteja saa apteekista kuka vaan ostaa ilman reseptiä. Ne maksaa semmoiset 15-25 euroa. Niitä on olemassa kahta erilaista valmistetta, joilla on pikkasen eri se mekanismi, mihin se perustuu. Ja mitä nopeammin se jälkiehkäisytabletin ottaa, niin sen parempi ehkäisyteho sillä on. Eli se kannattaa hankkia heti, kun jos huomaa, että kondomi on mennyt rikki. Jonkin verran sitä ehkäisytehoa säilyy jopa 3-5 vuorokautta siitä niin kuin sen yhdynnän jälkeen, jolloin kondomi on mennyt rikki. Eli se kannattaa kyllä hankkia, vaikkei sitä jostain syystä pystyisi hankkimaan ihan välittömästi. Toinen vaihtoehto on hommata kuparikierukka, eli se 6 vuorokauden sisällä siitä joko suojaamattomasta yhdynnästä tai sitten yhdynnästä, jossa kondomi on mennyt rikki, niin toimii tehokkaana jälkiehkäisykeinona. Ja tosiaan seksitautiriski täytyy selvittää missä vaan seksimuodossa. Eli onko jommalla kummalla ollut suojaamatonta seksiä jonkun muun kanssa, jos on ollut ja ei ole käynyt testeissä sen jälkeen, niin silloin on olemassa seksitautiriski. Ja jos kondomi on mennyt rikki, niin kannattaa hakeutua seksitautitesteihin. Yleensä seksitautitesteihin kannattaa hankkiutua sinne omalle terveysasemalle, jossa ne on ilmaisia ne testit. Toinen vaihtoehto on mennä yksityiselle lääkäriasemalle, mutta siellä testaaminen on maksullista. Joidenkin tautien osalta myös kotitestaus on mahdollista, joko sieltä terveyskeskuksen tai esimerkiksi opiskeluterveydenhuollon kautta, tai sitten ihan niin, että hommaa itse apteekista testi. Myös sukupuolitautien poliklinikoilla tehdään seksitautitestejä, mutta ne tehdään yleensä ihmisille, joilla on oireita. Eli tosiaan se oma terveysasema on se ensisijainen paikka. No siellä seksitautitestissä sitten täytyy kertoa se, että millaista seksiä on ollut. Ja se ei johdu siitä, että näytteenottaja olisi jotenkin utelias, vaan on tärkeää, että seksitautitesti osataan ottaa oikealla tavalla ja oikeista paikoista. Ja se otetaan eri taudit testataan virtsa, veri ja limakalvo näytteistä. No milloin sitten kannattaa hakeutua seksitautitesteihin, tai siis kuinka pian sen jälkeen, kun se kondomi on mennyt rikki? Kaikki seksitaudithan näkyy jonkin verran viiveellä siinä testissä. Kuppa, tippuri ja klamydia näkyy siinä 5-7 vuorokauden kuluttua, eli ainakaan ennen kuin viikon kuluttua ei kannata mennä testeihin. Sitten esimerkiksi HIV ja hepatiitit, ne testit on luotettavia vasta siinä 3 kuukauden kuluttua. Kuukaudenkin kuluttua ne voi näkyä jo testissä, mutta se negatiivinen tulos on täysin luotettava vasta 3 kuukauden kuluttua. Sitten on tauteja niin kuin kondylooma ja herpes, jotka voidaan todeta vasta sitten niiden oireiden ilmaantua. Sitten kaikki sellaiset seksitaudit, jotka on bakteerin aiheuttamia, voidaan hoitaa lääkkeillä ihan kokonaan. Sitten taas virusten aiheuttamiin tauteihin ei ole olemassa parantavaa lääkitystä, mutta niidenkin oireita pystytään tehokkaasti lievittämään ja samaten sitä tartuttavuusriskiä pienentämään. Meillä on Nuorten Väestöliitolla maksuttomia palveluita.
seksuaalisuudesta. Kannattaa käydä tutustumassa niihin, jos on jotain, mikä seksuaalisuuteen liittyen mietityttää. Kiitos.